Tervehdys taas, hyvät katsojat ja kuulijat. Nyt syksyllä onkin ollut paljon suomalaisia elokuvia tarjolla, eikä tämäkään ohjelma ole poikkeus, sillä nyt on taas kaksi leffaa tarjolla. Punttikomedian Iina Kuustosen tähdittämä elokuva, jonka maailma sijoittuu kuntosaleille ja fitnessmaailmaan. Toisena elokuvana on myös urheiluleffa, mutta tässä taitoluistellaan ja elokuvan nimi on Free Skate. Annetaan punttikomedian aloittaa ja mennään nyt kuntosalille. Täältä sitten löytyykin meidän tarinan sankari. Ei tää kaveri. Ai. Eikä tääkään. Minä määrän sinut kuntosalille. Vaan tää Kerttu tässä. Hissukka, joka ei meinaa saada sanaa suusta. Ah! Ai. Oletko salille tulossa? Ei kyllä oikeastaan. Jaksaa. Sitten otetaan vatsat, selä, alaselä, kyykkyä. Sattuu. Niin pitääkin vähän sattua. Mitä sä nykytät? Älä nykytä. Lupaat, et kerro vielä kellekään. Mitä? Kerttu, jota näyttelee Iina Kuustonen, on määrätty selkävaivojen takia kuntosalille, jossa käy ilmi, että hän on geneettinen superlahjakkuus. Äkkiarvoamatta hän päätyy tähtäämään kohti uskomatonta tavoitetta, fitness-kisalavaa. Avuksi osuu entinen geneettinen ihme, kehäraakki, kehorakentaja Vili, jota esittää Mikko Töyssy, jolla on elämäntarkoitus hukassa. Eriparisella kaksikolla on paljon opittavaa toisiltaan. Ennen kuin Kerttu saadaan kisakuntoon ja Vili takaisin elämän syrjään, on molempien kasvettava ihmisinä ja voitettava jyrkkiä ennakkoluuloja. Katsotaan tekijöiden haastattelut tähän väliin. Se oli oikeastaan paljon hauskempaa ja rennompaa, mitä mä ajattelin. Että meillä oli tosi hyvä porukka. Mä vähän spennasin noita näyttelijöitä, kuitenkin Iina Kuustonen, Iso Stara ja Mikko Töyssy kanssa. Että millas niitten kanssa tehdä töitä, mutta ne oli niin mukavia, että ihan turhaa jännitin. Ja ehkä ainoa haaste oli se, että vaikka me ollaan about samanikäisiä, niin meidän tapa kommunikoida oli ihan eri vuosikymmeniltä. Että Mikko Töyssy muun muassa heitti semmoista läppää, että onpa hauskaa.com. Ja Iina ei tiennyt mitä low-key ja muut tämmöiset nuorisotermit tarkoittaa, niin me vähän haettiin sitä termistöä, mutta sitten kun me saatiin se yhteinen kieli, niin homma sujuu hyvin. Mä tiesin tästä leffasta jo muutama vuosi sitten, me oltiin mun valmentajan kanssa, mun PT:n kanssa vähän niin kuin luotu semmoista pohjakuntoa varmuuden vuoksi, että jos tää menee tuotantoon. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tää meni, me saatiin rahoitus, niin sitten oli enää 4 kuukautta aikaa kuvausten alkuun, että sitten olikin tosi vähän aikaa enää tehdä sitä, niin kuin se iso muodon muutos. Mutta se oli onneksi mahdollista sen takia, että me oltiin varmuuden vuoksi tehty hyvät pohjat. Ja sitten mä aloin treenaa tosi kovaa, kovilla painoilla ja oli tiukka dietti. 1,5 vuotta mä ylläpidin niin kuin niitä molempia. Ja sitten mä vein sen verran pitkälle, että sitten lopulta ne stuntit, joiden piti tehdä ne kisakohtaukset, niin peruttiin ja mä pystyin tekemään itse ne, mikä oli mahtavaa, koska se myös vapautti meille tosi paljon, antoi mahdollisuuksia kuvauksissa, että mahdollisti niin kuin paljon enemmän tekemistä, kun ei tarvii liimata mun päätä kenenkään vartaloon. Bull Mentula salilla Tampereella asuttiin, Niemen Teemu siellä coachas Bullin tallista, niin piiskas mua kyllä menee ja käytiin tähän kehorakentajan niin kuin arkeen ja siihen maailmaan, siihen omistautumiseen niin kuin enemmän tutustumista. Ja totta kai siinä sitten harjoiteltiin, reenattiin niin paljon kuin ehdittiin sitten vaan valmistumisajan puitteissa. Niin, kyllä se tutuksi tuli, että on se kovaa hommaa kyllä. Mutta oleellisinta on se, että mä veen reenaamisen pidemmälle kuin kukaan muu, kunnes mutta pamahti leveä rintalihas niin, että varmistajalta meni kuulo toisesta korvasta.
Tai se alkunsa, kun mä luin Suomen legendaarisimman kehonrakentajan Marko Supermassa Savolaisen elämäkerran sattumalta, joka oli aivan hillitön tarina. Marko on siis Suomen kaikkien aikojen menestyneen kehonrakentaja ollut silloin 2000-luvun alkupuolella. Tämä elokuvan Billin tarina, varsinkin lähtötilanne, noudattelee aika pitkälti Markon elämää, että Markolla todella lopulta sitten samalla lailla petti munuainen, hän joutui dialyysihoitoihin ja oli amfetamiinia, uhkapeliongelmaa ja menetti oman lisäravinnesarjansa omistuksenkin sitten siinä hässäköissä omalle puolisolleen. Ja... Sekin jeesaa. Kyllä mä sanoisin bikini. Voi mitä totta mieltä. Ehdottomasti. No, kyllä tällä genetiikalla voi kisata jo keväällä. Siis mitä? Niin, katso siis Sukka, kun sinun genetiikka ja anapolia on ehkä noin promillen tuhansosalla mimmeistä. Mm. Tai ihmisistä ylipäätään. Niin tarkoitat se jotain niin kuin bikini-fitnessiä? Tälle on olemassa kohderyhmä varmasti tälle elokuvalle ja lopputulos on niin kuin kiva ja hauska ja se on niin kuin eskapismia, mitä me halutaan tehdä. Et tässä on niin kuin syviä sävyjä ja niin kuin tässä on järjen ääntä tässä, mutta silti tämä on paikotellen hauska ja positiivinen ja tarjoaa tämmöisen eskapistisen kokemuksen katsojille, niin ei ollut vaikeaa. Niin tässä on musta justiinkin hienosti psyyke ja fysiikka lyövät kättä, että molempia tarvitaan. Et silloin kun sulla on hyvä kondis niin kuin fyysisesti, niin sit pääkin niin kuin pelaa. Ja se on tämän niin kuin elokuvan hyvä viesti. No, mun mielestä tämä murtaa hyvin ennakkoluuloja noita kehonrakennuslajeja kohtaan. Ja semmoinen musta todella terveellistä kaikille. Se mursi myös mun omia ennakkoluuloja. Ja kun yleensä ennakkoluulot tulee siitä, että joku on vierasta ja uutta ja siksi pelottavaa, niin tämä näyttää myös niin kuin lämmin henkisesti ja sydämellisesti katsotaan sinne niin kuin sen maailman sisään. Ja tämä on hyvä mielen leffa, mistä mä uskon, että ihmisillä tulee hyvä olo. Punttikomedia on tarina siitä, että omalla tahdonvoimalla voi päästä mihin vaan. Iina Kuustonen tekee hyvän roolin ja elokuva kulkee hyvin eteenpäin. Monet meistä ovat käyneet punttisalilla, mutta kuinka monet ovat ottaneet treenin näin vakavasti? Elokuva on hersyvän hauska ja kellon katselu unohtuu, kun aika vieriä samalla toivoo, että leffa ei loppuisi vielä. Täytyy vielä sanoa, että tämä on Aleksi Delikouraksen esikoisohjaus kokoellaan elokuvalle ja se on erinomainen suoritus. Annan punttikomedialle 4 tähteä. Mä soitan tästä E18 taukopaikalta. Täällä on joku tajuton nainen tienposkessa. Sustahan on tullut ihan aikuinen nainen. Mä olen usein miettinyt, että mitä sulle kuuluu. I should have visited more often. Nyt sä olet täällä. Ja mä olen saanut perheeni takaisin. Tässä on numero ja maili. Saisit taas mahdollisuuden luistella. Wasn't your best, but you need to stop acting like a child. Free Skate-elokuva sijoittuu taitoluistelumaailmaan, jossa lupaava taitoluistelija loikkaa Venäjältä Suomeen paetakseen huonoja olosuhteita. Vaikka päähenkilön alku Suomessa näyttää lupaavalta, niin menneisyys ei päästä kuitenkaan irti. Kysytään lisää elokuvan tekijöiltä. Lähdettiin Veeran kanssa kehittelemään tätä 2014-2015 taitteessa ja se muutti muotoaan ja tehtiin muita elokuvia välissä ja sitten Veera alkoi reenaamaan tätä elokuvaa varten jossain kohtaa ja meillä alkoi kiteytyä palaset sille, että mitä nyt oikeasti halutaankaan sitten tehdä ja mitkä on realiteetit sille. Ja sitten meille tyypillisesti päätettiin, että no niin, että nyt lähdetään tekemään. Ja hyvin samantyyppisesti kuin edeltävissä elokuvissa meillä on yhtäkkiä sitten se latu löytääkin paikkansa ja toi
loppuun historia niin sanotusti. Että. Mun mielestä meidän molemmat nämä roolit on niin kuin tosi tällaisia empaattisia hahmoja ja jotenkin tähän niin kuin kaikkeen ikään kuin leffan hurjuuteen niin tällaisia vastavoimia, että meissä molemmissa on sitä semmoista niin kuin positiivisuuden voimaa ja ehkä semmoista niin kuin ensimmäistä ystävyyttä tai orastavaa ystävyyttä, mitä sitten tämä Venäjältä tullut taitoluistelija kohtaa, että siinä on mun mielestä jotenkin semmoisia kauniita lämpöisiä sävyjä, mitä sitten me saadaan taas tuoda siihen leffaan. Kyllä, ja ihan niin kuin Saara sanoi, niin meidän molempia roolihenkilöt tuo sitä lämpöä ja sitä tulevaisuuden toivoa tähän niin kuin Veeran roolihenkilöä kohtaan. Mm. Kyllä me edustetaan tässä elokuvassa ehdottomasti sitä hyvää puolta. Mä siis niin teen tosiaan tämän pääluistelijan roolin, jolla ei ole itse asiassa nimeä siinä ollenkaan. Esitin hänen isoäitiään, joka pienen erossaolon jälkeen tapaa hänet uudestaan. No, sulla oli paljon siinä luistelukohtauksia. Osaatko itse luistella vai oliko tässä stuntti mukana? Oli meillä stuntti mukana. Ehkä ne semmoiset vaikeimmat temput olisi pitänyt oppia siinä 8-vuotiaana, jos olisi halunnut osata ne. Mutta paljon mä luistelin itse ja mä tosiaan vuodesta 2014 olen treenannut sitä varten. Että tämä on ollut niin kuin pitkä projekti. Tämä elokuva kannattaa ehkä nähdä sen takia, että tämmöistä urheiluelokuvaa ei ole tehty. Ei Suomessa, en usko, että ihan kauhean monessa muussakaan paikkaa. Sanoisin, että ehdottomasti vielä elokuvateatterin kankalta, koska katsoja on otettu siinä huomioon. Sanotaan, että olen mäkin kokenut kaikenlaista lapsena esimerkiksi, että on sellaisia niin kuin huonojakin muistoja siitä, että mitä on tehty. Ja sen takia musta oli hienoa, että Veera kirjoitti tämän elokuvan, koska meitä on aika monta, jotka on kokenut kaikenlaista näissä estetiikkalajeissa, oli se sitten baletti, taitoluistelu, voimistelu tai mitä tahansa, niin se on niin kuin tosi tärkeä juttu. Et, ja nämä on tällaisia niin kuin naisvoimaisia lajeja, niin siellä tapahtuu kaikenlaista. Silloin kun aloin tekemään tätä käsistä, niin silloin tuli just semmoisia niin kuin ulostuloja venäläisiltä balleriinolta ja muilta, ja puhuttiin väärinkäytöksistä ja muista. Eipä taida olla enää niin paljon venäläistä, eikö kaikki suljettu jo pois? On, kyllä. Nyt on ihan ihmeellinen tilanne, niin kuin varmasti koko urheilumaailmalle, niin estetiikkalajeille myös on tosi outo tilanne, että siellä ei ole ketään Venäjän edustajaa. Tämä on uudenlainen elokuva, niin sanottu sporttielokuva. Paljon tuoreita kasvoja, paljon kokeneita kasvoja, freshillä otteella todella tehty, ajankohtainen. Kyllä. Tämä on semmoinen mun mielestä tosi kaunis kasvutarina vaikeuksista voittoon, mikä inspiroi tosi monen ikäisiä ihmisiä ihan varmasti. You know you are good, so start acting like it. You've done quite an entrance into our figure skating world. I'm more interested in your past. Why did you jump? Меня нет сил. И нечего страдать. Потом будешь обжираться после карьеры. Жирные они летают. Так быстрее, быстрее работай, дура! Мужем айдис менетты. Кайки мене вам палашиксы. Это был последний раз. Еще раз я сделаю из тебя корм для рыб. Elokuvaa vaivasi minusta sama hidastempoisuus, mitä on hyvin monissa suomalaisissa elokuvissa. Toinen häiritsevä asia oli se, että kun taitoluistelija tyttö tuli Venäjältä, niin hänen puheestaan ei käynyt ilmi venäläinen aksentti, vaan suomi sujui hyvin. Tarina kehittyy tahmeasti, mutta pääsi kuitenkin vauhtiin vasta loppupuoliskolla. Aineksia olisi ollut parempaankin suoritukseen, mutta samaan hengenvetoon voin sanoa, että oli elokuvassa jännittäviäkin hetkiä. Hyvä tässä leffassa on se, että tässä käydään läpi niitä epäkohtia, joita valitettavasti löytyy vielä tänäkin päivänä naisurheilussa. Annan Free Skate-elokuvalle 2,5 tähteä. Kiitos taas tästä kerrasta. Ensi kerralla meillä on luvassa paljon hyviä leffoja. Nähdään siis silloin. Moi moi!